Mulla on tahalle, että Kiinan raamatulla on se, että hänet, jos joku tulee kysyä, mutta mitä tuossa lukee, mitä kieltä? Mä sanon, että se on Kiinaa. Siinä lukee niin, on Jumala maailmaa rakastanut, että hän antoi ainokaisen poikansa, että yksikään, joka hänen uskoon hukkuisi, vaan hän olisi ihan kaikkeinen elämä. Se tuli Kiinassa niin kätevästi tuohon. Joo, aamen. Mä ajattelin, että se ei vielä sopiikin ihan tähän tekstiin, niin kuin näin. Kaikella tavalla, niin oikein mukava siis. Tosi mukava. Kesä on hyvää aikaa. Täytyisi talveksi saada jotkut sellainen. Voi niin kauan kuin meillä on mahdollista siis. Tuoda Jeesusta kaikella tavalla esiin, koska siinä on voima. Aamen. Herran voima. Joo. Mä olen iloinen, oikein iloinen siitä, että saa meidät paljon mukavampi ja nyt taas kauppaa. Ja tuonne varsinkin, missä on paljon oikein väkeä, niin kun saa tietää, että on Jeesus tässä näin ja loistava. Että jokaiselle sanokaan mitään, mun paita sanoo mun puolesta, että Jeesus rakastaa sinua. Se on totuus. Sehän jokainen tietää, että se on totta. Että Herra rakastaa jokaista ihmistä, hän ei vaan syntiä rakastaa. Mutta senhän teki, kun hän kuoli kaikkien ihmisten puolesta, jokaisen, jopa palkkamurhaajien. Niitäkin on tullut uskoon. Ja niin kuin se Samin poika, sekin yksi. Sam tuli uskoon sellainen, mutta oli kanssa näitä ihmisiä paljon tappanut. Se on ihmeellistä, eikö se ole, että näin syntiset voi tulla uskoon vielä. Että Jumala voi tehdä mitä vaan, mutta ei ole olemassa niin syntistä ihmistä, että ei Herra voi pelastaa. Että Herra rakastaa jokaista. Ne on vaan eksynyt paholaisen valheeseen ja on eksynyt siihen ja sen ympäristö, mikä heillä on ollut ja ne henget, mitkä heitä on ympäröity, niin kuitenkin ne on jokainen ihan yhtä arvokas kuin minä tai siinä. Ne on Jumalalle iankaikkeisi siellä ja jos me ajatellaan tätä asiaa, niin sanoisin näin, että mä taas luin tuota tilastoa, kun mä yritän hahmottaa tätä maailmaa, niin että nythän on maailmassa 8 miljardia ihmistä. 8,1 miljardia ihmistä. Todella paljon. Kolminkertaistunut mun elämän aikana jo. Ennen vanhaan ne sai evankeliota jopa yhden maapallon. Nyt mulla on 3 maapallollista evankeliota. Millä ihmeellä pystyt tekemään se oikein? Ajatelkaa nyt, kun joka päivä kuolee 150 000 ihmistä. Mä laitoin sen tuonne Facebookiin. 150 ihmistä kuolee. Jos niistä on puolet pelastuneita, niin silloin se 75 000 menee joka päivä tuonelaan. Ikuiseen vaivaan, ikuiseen kärsimykseen. Ja monet sen takia, että kukaan ei ole kertonut, ei ole kuullut mistään. Aamen. Voi rakas Jeesus, meidän silmät vähän autenneet. Ajatelkaa 150, 10 päivää se on. 1 500 000. Ei meille tarvitse taas kuukaudessa kuolla enemmän kuin Suomen kanssa, paljon enemmän. 10 päivää, 100 päivää. No, ei mitäs niitä laskea, mutta ajatelkaa nyt, kuinka paljon te luulette, että tässä 150, jotka tänäänkin kuolee, niin kuinka paljon heistä on uskovia, kuinka paljon heistä, monta prosenttia heistä on pelastuneita? Pelkkään kyllä vähän, että se on se isompi osa niitä, jotka ei ole pelastuneita. Ja yksikin ihminen, jos menee ikuisuuteen ilman, iankaikista ilman elämää, ilman syntien anteeksi antamista, ilman sitten, että hän olisi iankaikkinen elämä tulevaisuus Jumalan luona, paratiisissa, tuossa avaruudessa kolmannen, siis tämän avaruuden jälkeen hän on kolmas taivas. Jos joku tietää, minne se avaruus jatkuu, niin se voi sama avaruus jatkuu tuohon seuraavaksi, ei ole seinä, vaan kolmas taivas. Siellä on paratiisi. Siellä on paljon porukkaa nytkin tällä hetkellä. Sitä ennenhän on tämä avaruus, missä on näitä henkivaltoja. Mutta niillä ei ole päässyt tuonne kolmanteen taivaaseen. Se on Jumala hoitanut näin. Jumala on rahoittanut meitä vähän näitä isoja asioita. Ja ihmiset tutkii kaikkea ja luulee, että se on viisaita, mutta mitä tyhmiä juttuja, kun kuuleekin kaikennäköistä alkuräjähdyksestä. Ja itsestään kehitystössä ja kaikessa, niin oi rakas Jeesus, mä en ole koskaan edes syntisenä, kun mä en ollut Jumalan yhteydessä, mä en uskonut mihinkään tällaiseen kehitysoppiin, kun mä olin korkein saaressa, mä sanoin mun mielestä,
ajattelin, että apinat on ihan samannäköisiä aina, ettei ne tuosta mitenkään kehittyneet. Mä olin sen verran, että mä yksi ikälti voin uskoa kaikennäköisiä selityksiä, kun ei tiedetä mitä on, niin siitä selitetään kaikkea. Oikeasti se on Jumala loi ihmisen. Mä tekin meiltä ihan kaikkisia. Me ollaan ihan kaikkisia. Ajatelkaa, monta vuotta me vielä täällä ollaan. Sitten alkaa pitkä ihan kaikkisuus. Meillä on valtava ihan kaikkinen elämä. Amen. Me ei voida edes kuvitella sitä. Ensimmäiset 1000 vuotta mä ajattelin matkustella täällä maailmassa. Täällä on hirveän monta maata, missä mä en ole käynyt. Hirveästi on paikka ja Venäjäkin on 17 000 neliökilometriä. Mä ehdin joka kohtaa käydä. Niin sitten mulla on 1000 vuotta aikaa käydä. Tiedätkö, on tää 1000-vuotiaiden valtakunta ensin. Se on se alku täällä iankaikkisuudella. Sitten sen jälkeen Jumala tekee uuden maapallon, mikä on vähän isompi. Paljon isompi kuin tämä maapallo. Mistä mä sen tiedän? Sen takia, kun uusi Jerusalem on niin suuri, niin. Menee sinne, eikä merta enää ole. Hän on vaan kertonut meille, hän tekee Uudenmaan, ei ole enää merta. 1000 vuotta ollaan täällä, 7 vuotta ollaan tuolla häissä taivaassa, morsiamen, Kristus tempaa meille kohta, ilos aivan kohta. Sitten 1000 vuotta, mä oon ajatellut, ei ole väliä, että mä nyt halukkaan matkustella minnekään, ei mulla aikaa nyt täällä matkustella. Pitää saada pelastettua ihmisiä, pitää saada ihmisten tietoisuuteen se, että heillä on iankaikkinen sielu, että voi minä päivänä tahansa siirtyä iankaikkisuuteen ja siitä alkaa 100 vuotta, 1000 vuotta, 1 000 000 vuotta, 1 000 000 000 vuotta, koko ikuisuus on edessä. Ei ole mitään niin suurta ja arvokasta kuin viedä iankaikkinen elämä ihmisille. Ajattele, mitään niin suurta. Ja sinä ja minä voidaan se tehdä. Joo. Ja myös Herra antaa sitten oikeasti näitä tunnustekoja, voimatekoja paljon. No osataa edesauttaa. Siksi paholainen vastustaa kaikkia parantumista ja näitä voimatekoja ja vähättelee. Ja... Oi rakas Jeesus, kiitos Pyhä Henki. Voi millään, mä rukoilin itse kymmeniä vuosia, mä rukoilin näin lastenkin puolesta. Herra, anna heidän ymmärtää iankaikkisuus. Jos ei ole, niin anna heidän ymmärtää, mikä on iankaikkisuus, kuinka suuri se on. Kun sen tajuaa, kun sen ymmärtää, mitä on iankaikkinen elämä, mitä on iankaikkinen kadotus, iankaikkinen pimeys, iankaikkinen kärsimys, ei koskaan pääse pois. Sitä mä en voi edes kuvitella. Mulla ei riitä mun pää, mutta mä voin vähän kuvitella sitä. Olla iankaikkisesti, ei ole mitään rajoitteita, ei ole polvikipeä eikä pääkään. Oi siellä, meillä on kuule uusi ruumi. Se on hyvä 1000-vuotisessa valtakunnassa, meillä on vähän paremmassa kunnossa. Joka paikkaa. Mä oon ajatellut matkustella täällä. Katselet kaikki näitä kauniita paikkoja, mitä Jumala on luonut. Ja 1000 vuodessahan sitä ehti jonkun verran käydä. Eli se joudut hallitsemaan joitakin kaupunkeja ja tekee niin. Töitä. Oi rakas Jeesus. Oi mikä valtava lahja, ajatellaan, mikä armolahja. Saa kaikki synnit anteeksi. Ja mitä siihen verrattavikaan. Mitä silloin vaikka kuinka mä saisin uuden jalan tai uuden päätä, mitä tahansa. Ne on ihan pelkkiä murusia kaikki tällainen parantuminen. Mä pientä murua vaan. Ja roomalaiskirjassa sanotaan, jos hän ei säästänyt omaa poikaansa, vaan antoi hänen alttiiksi kaikkien meidän edestä, niin kuinka hän ei lahjoittaisi kaikkea muutakin hänen kansansa. Hän antoi jo suurimman lahjan. Hän antoi sen tärkeimmän, parhaimman lahjan, syntien anteeksi antamisen, iankaikkisen elämän pojassa Kristuksessa meille kaikille. Ja kaikki mikä muu, se on hyvin pietä siihen rinnastettuna. Siinä ilmestyi meille Jumalan rakkaus, kun hän lähetti poikansa tänne. Siinä me nähdään Jumalan rakkaus meitä kohtaan. Se rakkaus on niin valtava, että ihmiset on niin vaikea käsittää sitä. Mutta kiitos Jumalalle. Mä oon niin onnellinen, kun on tää iankaikkinen elämä. On niin valtava tulevaisuus. Me ollaan niin onnellisia me uskovaiset. Et kun meillä on iankaikkinen elämä, me ollaan tosi onnellisia. Me ollaan tosi iloisia, kun meillä on iankaikkinen elämä. Miten ihmeessä tämä on kohdannut meitä, tämä onni.
miten meille on käynyt näin hyvin? Lotto pelkkää roskaa siihen rinnattaa kaikki muut. Jos se on, niin no, mä oon se raha hyvä juttu sinänsä. Saa evankeliumia tehdä niin kuin tässä alussakin kerrottiin. Oi rakas Jeesus, voi kun Jumalan kanssa herää näkemään, mitä ne todella onnistamaan, niin se tuli sitten tänne sydämeen. Ja liimis pelko katoaa, kun sä ymmärrät sen, mistä mä kaveria pelastan. Mistä mä en mä pelasta sitä jostain juopuudesta tai huumeista tai mistä, vaikka nekin on näitä pikkumurusia siinä rinnalla, että ihminen vapautuu kaikesta. Vapautuu. Hän on kaikkien ihmisten vapauteo. Mutta varsinkin usko vielä. Joo, en mä pitkitä mitenkään. Tää lähtee niinku ajan taju kokonaan, kun tänne tulee. Mä nautin pyöstä hengestä. Mä iloisin hänestä. Mä pyydän Herra, tällä kertaa Herra, mä rukoilen jokaisen puolesta, että jokainen meistä saisi nähdä iankaikkisuuden ja ymmärtää sen selkeämmin ja paremmin, että ilo ja onnellisuus voisi täyttää meidän sydämet. Oli tilanne mikä hyvänsä. Kiitos Herra, kaikki muu on lahjaa Kristuksen kautta ja tuo se Herra kansalle. Tuo se, pyydän sitä Jeesuksen Kristuksen nimessä. Aamen. Aamen.